Kappia ja Pariseka viesti, jossa Suomi tosiaan hienosti kolmas joukkueella Suvi Minkkinen ja Otto Invenius. Are you listening? Damn. Ampumahiihdon maailmankappi jatkuu Holmenkollenilla itse asiassa ihan kohta sekaviestillä, mutta otetaanpa yhteys Pasilaan Ylen studiotalon asiantuntijamme Ville Kotikumpuun. Kerro meille Ville, että mikä mahdollisti Otto Inveniukselle ja Suvi Minkkiselle kolmannen sijaan tänään? Huippusuoritus oli tietenkin se, mikä tämä mahdollisti. Suvi ja Otto tänään suoriutuvat ammunnasta lähes täydellisesti, 6 varapatruunaa, ja hiihtovauhti oli riittävän kovaa siten, että siitä saatiin vielä sitten mitali kairattua tältä päivältä esiin, ja siinä Otto onkin juuri tulossa, vielä pääsi huudattaen Kollenin loppusuoralla, mikä on varmasti yksi urheilija unelmista, niin huudattaa väkeä tuossa loppusuoralla, että todella hyvä suoritus. MM:ssä se jäi vähän piippuun, mutta nyt se kantoi loppuun asti. Venus miesten puolella on ollut tällä kaudella se, joka on aikaa jo väläytellyt, mutta on ollut vähän semmoinen tunne, että on jäänyt pikkusen piippuun. Onko tämä nyt tavallaan semmoinen nappi onnistuminen, että hän pystyi näyttämään sen, missä hänen se todellinen niin kuin oma paras taso liikkuu? No, kyllä tämä on sitä, ja on Otto tällä kaudella muutaman kerran muutenkin. MM:ssäkin ehkä se taka-ajo oli semmoinen, mikä oli jo hyvä veto, mutta se ei tuloksellisesti näkynyt, kun lähti niin paljon perään sinne. Ja sitten tiukka paikka MM:ssä oli tämä sinkkuviesti, missä Otto vielä ei suoriutunut sitä viimeistä hänen pystystään niin hyvin kuin se olisi pitänyt suoriutua, mutta tänään sitten kantti kesti loppuun asti ja tulos oli kerta kaikkiaan hieno. Päästiin laittamaan mitalit kaulaan tuolla Kollenilla. No siitä on jo hyvän aikaa kulunut, kun suomalaisia on ampumahiihdossa maailmankapissa nähty edellisen kerran palkintokorokkeella. Se on itse asiassa yli 4 vuotta sitten ja silloin kyseessä oli Kaisa Mäkäräinen. Miten iso ilonaihe tämä on koko lajiyhteisölle? No onhan tämä ehdottomasti ilonaihe, ja jos vielä sanon, että Kaisa suoritus oli silloin 4 vuotta sitten, mutta tuossa äkkiä kun muistista kaiveli, että milloin viimeksi tuli viesti menestystä, niin vuonna 1999 helmikuun 28. päivä naiset ottivat pronssia maailmankapissa Lake Placidissa ja miehet samana vuonna RuPaulingissa, että kyllä sitä pitkä aika oli ja oli jo aika tullakin sitten viestissäkin 3 joukkoon sijoitus. No siitä on pitkä aika siitä. Joo, no mitä sä arvioit sitten urheilijalle tai urheilijoille itselleen? Se on aina iso steppi omalla uralla, kun pystyy ensimmäistä kertaa maailmankapissa murtautumaan 3 parhaan joukkoon. Niin alkaako tästä nyt poikia hyviä asioita? No varmasti alkaa poikia hyviä asioita, mutta pitää muistaa, että tämä tuli huippusuorituksella, eikä tämä nyt tarkoita sitä, että joka kisa tämän jälkeen ollaan palkintopallilla. Urheilussa päästään vain huippusuorituksilla sinne koville sijoille, ja nyt tietenkin se on mahdollista. Helpompi se on niin kuin toisen kerran toteuttaa, kun että ei ole ikinä sinne aikaisemmin päässyt, niin ehkä siinä semmoinen pieni apina selästä lähtee niin Otolla kuin Suvillakin, kun huomaa sen, että onhan se mahdollista.